Mä oon aina törmään hississä näihin tyyppeihin ja nyt mä päätin käydä selvittää, että ketä nää on ja miksi niitä on niin monta. Moi! Asut sä täällä? Joo, asun. Mikä sun nimi on? Mä oon Venla. Kauan sä oot asunut täällä? Kohta tulee 3 vuotta täyteen. Okei. Mikä on sun lempiasia A-Kruunun ryhmävuokrassa asumisessa? Mun pitää kyllä ehkä sanoa, että se, että meillä on kaikilla erilliset vuokrasopparit, se on mun mielestä ihan tosi hyvä. Okei. Hei! Kuka sä oot? Mä oon Ines. Okei. Kuinka kauan sä oot asunut täällä? Melkein 2 vuotta. Okei. Mikä on sun lemppariasia A-Kruunun ryhmävuokrassa asumisessa? No näissä kämpissä on ihan tosi hyvät kulkuyhteydet. Et meilläkin kulkee Spora ihan tästä meidän takapihalta. Okei. Mahtavaa. Hei, anteeksi! Kuka sä oot? Mä oon Eren. Kuinka kauan sä oot asunut täällä? Melkein 7 kuukautta. Okei, mahtavaa. Mikä on sun lempiasia näissä A-Kruunun ryhmävuokrausasunnoissa? Mä tykkään, että täällä on valoisat ja tilavat yhteishuoneet ja täällä on tilaa hengailla. Moi! Moi! Kuka sä oot? Mä oon Kanerva. Kauan sä oot asunut täällä? Mä oon asunut täällä melkein 3 vuotta. Mikä on sun lempiasia A-Kruunun ryhmävuokrausasunnoissa? Siis varmaan tää yhteisöllisyys. Aina löytyy peliseuraa. Me ollaan Kommuuni Jätkäsaaressa. Tervetuloa seuraamaan meidän elämää.